äiti, se podovei mun duunin. Voi kulta, mistä sinä puhut? Äiti, tää seuraava duuni tulee olemaan viimeinen duuni, johon mä haen. Jos tää ei onnistu, niin mä pidän selibaattivuoden. Kulta, tarkoitat varmaan sapattivuoden. Mikäs työ se oikein on? Jos se poro kerrottaa mun työ, niin mä menen sitten tekee sen työt. Kulta, tuleeko sinusta poro? Ei, vaan joulupukin avustaja. Tervetuloa istualas. Mihin mun pitää istua? Ei täällä ole tuoleja. Kuules nulikka, ennen sinua sinä istuu 1000 muuta hakkia. Ja sinun jälkeesi sinä tulee varmaan istumaan 1000 lisää. Missä ne oikein istuu? Täällä ei ole mitään tuoleja. Ja niiden 1000 jälkeen tulee varmaan 1000 lisää. Kukaan ei tule korvaamaan pokua. Pokua? Oi poku, miksi minä annoin sinulle potkut? Mitä minä oikein ajattelin? Poku sitä, poku tätä, minä olen saanut tarpeekseni. Tällä kertaa minä tulen päihittämään pokun. Hei vanhaukko! Mitä? Minäkö? Unohda poku, hän on viime vuoden mallisto, mutta älä hätäile koskaan minä! Gabriel olen täällä, ja minä olen mahtava. Mitä sinä höpötet, mikä mallisto? Äiti, minä näytän sinulle! Kyllä minäkin osaan! Oi voi, tämä ei vaikuta hyvältä.